Ihminen elää keskimäärin 72 vuotta. Kuulostaako pitkältä? Grönlannin hai ei olisi samaa mieltä. Se syntyi aikana, jolloin Newton vielä muutti maailmaa ja ui yhä. On olemassa simpukka, joka eli renessanssin aikana ja kuoli vasta, kun tiedemies avasi sen iän selvittääkseen. Ja on meduusa, joka ei teknisesti vanhene lainkaan. Kun sen elämä on lopussa, se aloittaa kaiken alusta. Luonnossa aika kulkee eri tavalla. Tässä ovat 10 eläintä, jotka elävät niin pitkään, että ihmisen elämä näyttää niiden rinnalla vain silmänräpäykseltä. Järjestyksessä lyhimmistä pisimpään. Laysanin albatrossi, 70 vuotta ja lentää yhä. Wisdom on linnun nimi. Se rengastettiin ensimmäisen kerran vuonna 1950, jolloin se oli jo täysikasvuinen. Tänä päivänä se on yli 70-vuotias ja pesii edelleen aktiivisesti Midwayn atollin saarella Tyynellä merellä. Se on kasvattanut yli 30 poikasta. Lintu, 70 vuotta. Lentää yhä. Albatrossit voivat nukkua lennossa, liitää merien yllä kuukausia laskeutumatta. Wisdom on kaiken tämän äärimmäinen versio. Se on nähnyt enemmän kuin useimmat ihmiset koskaan näkevät. Elämänsä aikana Wisdom on lentänyt arviolta yli 3 miljoonaa kilometriä. Enemmän kuin matka maasta kuuhun ja takaisin 2 kertaan. Joka vuosi, kun se palaa pesälleen, biologit ympäri maailmaa kirjaavat havainnon. Se on elävä tieteellinen ihme. Amerikan hummeri. 140 vuotta ja kasvaa koko ajan. Amerikan hummeri, se suuri, sinipunainen hummeri ravintolan akvaariossa, ei oikeastaan vanhene samalla tavalla kuin muut eläimet. Tutkijat ovat havainneet, että vanhemman hummerin solut uusiutuvat yhtä tehokkaasti kuin nuoremman. Entä enemmän? Mitä vanhempi hummeri, sitä suurempi ja hedelmällisempi se on. Vanhuus ei heikennä sitä, se vahvistaa sitä. Vanhin dokumentoitu yksilö oli 140 vuotta vanha, punniten yli 19 kilogrammaa. Se olisi syntynyt aikana, jolloin Suomi oli vielä Venäjän suuriruhtinaskunta. Hummeri kuolee käytännössä vain 3 syystä. Saalistaja, tauti tai kuorinnan epäonnistuminen. Kuorintaan, vanhan kuoren pois riisumiseen, kuluu enemmän energiaa, mitä vanhemmaksi hummeri tulee. Jotkut vanhukset kuolevat yksinkertaisesti siksi, että uusi kuori väsyttää liikaa. Mutta ikääntyminenkään ei tapa. Aldabran jättiläiskilpikonna. 192 vuotta, vielä elossa. Joonatan syntyi arviolta vuonna 1823, vain muutama vuosi Napoleonin kuoleman jälkeen. Se eli Darwinin läpi. Se eli 2 maailmansotaa. Se on vielä elossa tänään, Pyhän Helenan saarella, Etelä-Atlantilla. Biologit ovat havainneet hämmästyttävää. 10-vuotiaan ja 150-vuotiaan kilpikonnan elintoiminnot ovat lähes identtiset. Aldabran jättiläiskilpikonna ei näytä vanhenevan samalla tavalla kuin muut eläimet. Joonatan on menettänyt näkönsä ja hajuaistinsa. Mutta se syö, liikkuu, on olemassa. Sen hoitaja vie ruoan suoraan sen eteen. Se haistaa sen iän myötä heikentyneen nenänsä avulla. Ja syö. 192 vuotta. Sama kilpikonna. Jonathan eli Britannian imperiumin huipulla. Se eli kun Suomi itsenäistyi. Se eli kun ihminen kävi kuussa. Se elää yhä tänään. Ja se on maailman vanhin tunnettu maaselkärankainen eläin. Punainen merisiili. 200 vuotta ilman vanhenemista.
Punainen merisiili, Mesocentrotus franciscanus, on piikikkäs pohjaeläin, jota ei juuri kukaan ajattele. Mutta se on biologinen arvoitus. Se voi elää yli 200 vuotta. Mutta poikkeuksellisempaa kuin ikä on se, mitä sen kehossa tapahtuu. Vanhan merisiilen kudos on lähes identtinen nuoren merisiilen kudoksen kanssa. Kasvu jatkuu koko eliniän. Solut uusiutuvat tasaisesti. Tieteellinen termi tälle on lähes olematon vanheneminen. 200-vuotias merisiili lisääntyy yhtä tehokkaasti kuin 20-vuotias. Vanheneminen ei näy sen lisääntymiskyvyssä. Biologit kysyvät miksi, ja vastauksessa saattaa piillä avain ihmisen ikääntymisen ymmärtämiseen. Se kasvaa koko elämänsä ajan, ei koskaan lakkaa kasvamasta. 200-vuotias on suurempi kuin 20-vuotias. Kasvu on jatkuvaa. Loppua ei tule biologisista syistä. Rogue rockfish, 200 vuotta kylmässä vedessä. Rogue rockfish, Sebastes aleutianus, on Pohjois-Tyynenmeren syvän veden kala, josta harva on kuullutkaan. Mutta sen ikä on todistettu tieteellisesti. Vanhimmat yksilöt ovat olleet yli 200 vuotta vanhoja. Miten ikä määritetään? Otolitteista, kalan korvakivistä, lasketaan kasvurenkaat, kuten puusta. Jokainen rengas on vuosi, ja Rogue rockfishin otoliitiissa on renkaita 100 määrin. Se elää kylmässä syvässä vedessä, liikkuu hitaasti ja syö niukasti. Hitaus on strategia, sama kuin kilpikonnalla, sama kuin Grönlannin hailla. Kylmä ja hidas tarkoittaa pitkää. Rogue rockfish ei ole kuuluisa. Se ei ole dramaattinen. Se vain elää. Vuosi toisensa jälkeen, 200 metrin syvyydessä, näkymättömissä. 200 vuotta. Grönlannin valas. 204 vuotta. Harpuunin pää lihaksessa. Grönlannin valas on maailman pisimpään elävä nisäkäs. Ja sen ikä löydettiin tavalla, jota kukaan ei odottanut. Vanhojen yksilöiden lihaksista löydettiin metallisia harpuuninpäitä. Kärkiä, joita valmistettiin viimeksi 1915 tienoilla. Valas oli elänyt yli 100 vuotta harpuunin kanssa lihaksessaan. Eikä ollut kuollut siihen. Myöhemmin kehitettiin tarkempi menetelmä. Aspartaattiaminohapon raseemisaatio silmälinssistä. Vanhin dokumentoitu yksilö oli 204 vuotta vanha. Se elää arktisessa kylmässä, syö planktonia ja pieniä äyriäisiä. Sen keho on kehittynyt hidastamaan soluvaurioita ja syöpää. Tutkijat ovat löytäneet sen geeneistä mekanismeja, joita ei tunneta muista nisäkkäistä. Ihon alla on jopa 50 senttiä paksu rasvakerros. Se on nisäkäs, kuten sillä on sydän, keuhkot, veri, kaikki samat peruselementit. Mutta jokin sen biologiassa on säätynyt eri tavalla. Tutkijat toivovat, että geneettinen koodi piilottaa vastauksen, josta voisimme oppia jotain oman vanhenemisemme hidastamisesta. Hanako-karppi. 226 vuotta. Ja sillä oli nimi. Hanako oli japanilainen koi-karppi. Se kuoli vuonna 1953 ja oli kuollessaan 226 vuotta vanha. Sen ikä määritettiin suomuista, samalla tavalla kuin puusta lasketaan kasvurenkaat. Jokainen rengas oli vuosi. 226 rengasta. Hanako syntyi vuonna 1715, Ruotsin suurvalta-ajan aikana, vuosikymmen ennen kuin Bach säversi ensimmäisiä suuria fuugejaan. Se eli Japanissa perheen omistaman lammen pohjakivien seassa, sukupolvesta toiseen, kaikkien muiden kalastuessa sen ympärillä. Koikarpit ovat tunnettuja pitkäikäisyydestään,
mutta hanako on kaikkien aikojen dokumentoitu ennätys. Laji, josta useimmat ajattelevat vain puutarhalampea ja joka elää 2 vuosisataa. Hanakon tarinassa on jotain hiljaisesti kaunista. Se eli yhdessä paikassa, yhdessä lammessa, kun ihmissukupolvet vaihtuivat sen ympärillä. Se näki 7 omistajasukupolvea. Kaikki muut muuttuivat. Se pysyi. Ming Simpukka, 507 vuotta, ja tiedemies tappoi sen vahingossa. Arctica islandica löydettiin vuonna 2006 Islannin rannikolta. Tutkijat Bangorin yliopistosta laskivat sen kasvurenkaat, kuten puusta. Tulos 507 vuotta. Se syntyi vuonna 1509. Columbus oli purjehtinut Amerikkaan 15 vuotta aiemmin. Michelangelo maalasi Sixtuksen kappelin kattoa. Ming eli renesanssin, reformaation, teollisen vallankumouksen ja 2 maailmansotaa, ennen kuin se jäi kiinni norjalaiseen tutkimusverkkoon. Tutkijat nimesivät sen Mingiksi, Kiinan Ming-dynastian mukaan, joka hallitsi, kun tämä simpukka syntyi. Tragedia. He avasivat simpukan ikää määrittääkseen. Ming ei selvinnyt tieteestä. 507 vuotta eletty. Loppu tuli tieteen käsistä. Grönlannin hai. 400 vuotta ja on vasta sukukypsä. Grönlannin hai on maailman pitkäikäisin tunnettu selkärankainen. Se elää arktisen meren syvyyksissä, missä lämpötila pysyy lähellä nollaa ympäri vuoden. Se ui alle kilometrin tunnissa. Sen aineen vaihdunta on niin hidas, että tutkijat ovat kuvanneet sitä. Juuri yli kiven tason. Ikä määritetään radiohiiliajoituksella silmälinsseistä. Suurimmat yksilöt ovat syntyneet 1700. Samoihin aikoihin, kun Newton kehitti differentiaalilaskennan. 400 vuotta myöhemmin ne uivat yhä. Mutta hämmästyttävin yksityiskohta. Grönlannin hai saavuttaa sukukypsyyden vasta noin 150 vuoden iässä. Se on vanhempi kuin yksikään ihminen on koskaan elänyt, ennen kuin se lisääntyy ensimmäistä kertaa. Syyskuussa 2024 kansainvälinen tutkijaryhmä sekvensoi Grönlannin haiden genomin. Sen geneettinen koodi on 2 kertaa pidempi kuin ihmisen. Siellä saattaa piillä pitkäikäisyyden salaisuus. Kuolematon meduusa. Ei vanhene. Lainkaan. Turritopsis dornii on alle sentin läpimittainen meduusa, joka elää Välimerellä. Se on löytänyt jotain, mitä mikään muu tunnettu eläin ei ole löytänyt. Tavan kelata elämänsä taaksepäin. Kun kuolematon meduusa on vanha, sairas tai stressaantunut, se vaipuu pohjaan, sulkeutuu ja alkaa muuttua. Solujen tasolla se palaa takaisin polyyppivaiheeseensa, lajinsa nuoruusvaiheeseen, ja aloittaa elämänsä alusta. Tämä prosessi voi toistua loputtomasti. Teoriassa meduusa ei kuole vanhuuteen. Biologinen ikäkello ei tikitä niissä. Käytännössä ne kuolevat saalistajiin, tauteihin, onnettomuuksiin. Mutta ikä itsessään ei tapa niitä. Tiedemiehet tutkivat niiden geenejä aktiivisesti. Vastauksessa saattaa olla avain ihmisen vanhenemisen ymmärtämiseen. On arvioitu, että kuolemattomia meduusoja on levinnyt laivojen painolastiveden mukana kaikkialle maailman meriin. Yksi laji, yksi kyky, ja se leviää hiljaa. 10 eläintä. 10 eri tapaa voittaa aika. Hitaus, kylmyys, uusiutuminen, palautuminen. Luonto on kehittänyt strategioita, joita ihminen tuskin ymmärtää. Ja yhteinen nimittäjä on usein yllättävä. Ne eivät kiirehdi. Ne eivät kuluta itseään. Ne odottavat, kasvavat, uusiutuvat. Omaan tahtiin,
omilla ehdoillaan. 72 vuotta tuntuu äkkiä erilaiselta. Jos tämä video avasi jotain uutta, jätä tykkäys ja tilaa kanava. Kommenttiin, mikä näistä 10 yllätti eniten. Nähdään seuraavassa videossa.